Jokainen meistä voi kohdata elämässään hetkiä ja tilanteita, jolloin ihminen itse tai hänen läheisensä kaipaa apua psyykkisen hyvinvointinsa edistämiseksi. Mielenterveystalo.fi on nettipalvelu, joka tarjoaa tietoa, tukea ja hoitoa mielenterveyteen ja psyykkiseen hyvinvointiin liittyen. Palvelu opastaa myös ongelman tai oireen vakavuuden arvioimisessa ja ehdottaa sopivia palvelupaikkoja. Mielenterveystalo.fi auttaa apua ja luotettavaa tietoa etsiviä ihmisiä sekä jo hoidossa olevia mielenterveyspotilaita. Palvelu sisältää lisäksi runsaasti tietoa potilaan omaisille ja läheisille. Myös ammattihenkilöt voivat hyödyntää palvelua työssään. Palvelu sisältää täysi-ikäisille suunnatun osion lisäksi erityisesti nuorille tarkoitetun nuorten mielenterveystalon, joka tarjoaa asiallista ja luotettavaa tietoa nuorten mielenterveys- ja päihdeasioista. Mielenterveystalon kautta pääset lääkärin lähetteellä ohjautumaan myös etähoitoa tarjoaviin nettiterapioihin. Kukaan ei ole yksin. Tervetuloa mielenterveystalo.fi.